enemmän mä koen semmoista niin kuin myötätuntoa ja surua ehkä sitä kohtaan, että kun mä mietin itseäni lapsena, että jos mä mietin ketä vaan lasta, joka on siinä tilanteessa, niin kyllä mua tulee sen puolesta tosi surullinen olo ja kyllä mä oon surullinen pikkusepankin puolesta. Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tätä mä alan täällä takan vai mikä toi on nuotion äärellä Iian kanssa. Ei nyt niinkään synkistelemässä, mutta me aihe on ehkä vähän diipimpi tänään. Meillä on aika silleen vähän samankaltaiset tarinat ja niistä haluttaisiin nyt puhua. Että on omakohtaista kokemusta siitä, kun läheinen tai tässä tapauksessa vanhempi juo liikaa. Mun toinen vanhempi on ollut alkoholisti oikeastaan siitä saakka, kun mä itse muistan, niin hän on ollut ihan juonut aika paljonkin ja sit ajoittain kuitenkin ihan siis käynyt töissä ja ihan niin kuin selväpäisiäkin jaksoja, mutta kuitenkin aika paljon myös juonut ja tosiaan jotenkin se alkoholismi on varjostanut sitä omaa lapsuutta ja koko sitä, voisi sanoa, että perhe-elämää kyllä aina. 1-vuotiaana niin vanhemmat eros ja sitten teki semmoisen systeemin, että mä olin niin kuin joka toinen viikonloppu olin toisen luona ja sitten muut ajat niin tässä tätä toimivammassa systeemissä. Et siinä mielessä niin mulla on aika vaikea puhua näistä, koska mä olin aika pikkunen ja sitten kun tulin vanhemmaksi, niin mulla on ollut aina iso, niin kuin sisarukset, jotka on ollut siinä suojelemassa ja auttamassa. Munkin vanhemmat on eronnut silloin, kun mä oon ollut ehkä 1-vuotias, että sinänsä sama. Mutta mulla taas on ollut silleen, että mä oon ollut vaan tämän mun niin kuin alkoholisti vanhemman kanssa. Sinänsä mulla ei ole ollut semmoista niin kuin sulla, että sä oot päässyt vielä pois niin kuin tavallaan siitä. Joo. Joka toinen viikko tavallaan normaalia, tavallista Joo. perhe-elämää. Mutta toisaalta meillä on myös yhteisiä kokemuksia ja ehkä niitä tunteita. Tuleeko sun mieleen jotain semmoista, niin kuin, mikä edelleen vähän satuttaa, jos ajattelet? No, semmoinen niin kuin, tosi hämärä muisto tulee mieleen, kun mä oon ollut siis alle kouluikäinen ja mä oon herännyt johonkin painajaiseen yöllä ja sitten mä oon lähtenyt itkien hakemaan vanhemman turvaa ja sitten se sänkuonkin ollut tyhjä ja sitten mä oon etsinyt koko asunnon ja siellä ei ole ketään. Yeah. Että on todennäköisesti lähtenyt juomaan, että enhän mä tiedä sitä. Just. Ja että mä muistan, että se oli tosi pelottavaa ja en mä nyt tiedä, olinko mä vaarassa siinä, mutta kyllähän se nyt, se kokemus oli tosi semmoinen, että mä vieläkin muistan sen pelon ja että kehohan muistaa sen. Varmasti kans vasta kuuluu niin kuin jälkikäteen, että sekin häippäili. Se tyyppi ei siellä palasi sitten joskus aamulla. Ja sitten just nämä oli ne seuraavat päivät. Niin mä muistan, että me katsottiin ihan sika myöhään telkkari. Ja sitten sieltä tuli niin kuin vaikka mitä, sillä meillä oli kaikki maailman kanavat, Cartoon Networkit ja muut, niin sitten tätä. Sitten katseltiin niitä niin kuin ihan iltapäivää asti, kun tätä siellä sitten nukuttiin siellä kotona. Odettiin dörraa. Ja sitten mäkkiä. Ja mäkki oli hyvä juttu lapsen mielestä. Ikinä ei voinut luottaa, että jos vanhempi sanoo, että lähdetään vaikka huomenna linssille tai pidetään kiva viikonloppu yhdessä, niin sä et voi ikinä olla varma siitä, että pitääkö se sana. Joo. Ehkä ne pettymykset sitten siinä vaiheessa, kun oli teini-ikäinen, niin alkoi olla jo niin... Niin kun sen jälkeen oli jo niin vähän katkera ehkä. Ehkä katkeruus on se sana, mutta... Joo. Toi nyt on vaan sairasta, että koko ajan luvataan erilaisia asioita ja mikä ei ikinä onnistu, kun toisella on darra tai kännipäätä tai mitä muuta. Se ei ole cool, mutta mulla on ihan sama kokemus. Ja sit nyt kun on itse isäni, niin mä oon tätä ottanut ihan tietoisesti semmoisen valinnan, että mä koitan luvata mahdollisimman vähän asioita. Ja jos mä lupaan, niin mä teen kaikkeni, että se pitää se lupaus. Mulla on ehkä se, että mulle se on niin tärkeää ne teot. Että mä oon saanut niin paljon tyhjiä sanoja tavallaan siltä vanhemmalta. Ja Joo. just tätä, että rakastan sua eniten ja olet mulle tärkein. Jos se ei näy siinä käytöksessä, niin mulla on nykyään jotenkin ihan semmoinen elämän filosofia kyllä, että mä haluan mun teoilla osoittaa sen välittämisen ja rakkauden ja näin. Aina kun mä teen sen, niin mä muistelen noita vanhoja asioita, että ne tulee kyllä pyörii aika usein mielessä. Noista vaaratilanteista vielä oli semmoinen kanssa, mikä tulee usein mieleen, kun mä ajattelin paljon saaristossa, niin veneellä.
se osasi ajaa niinku vaikka missä tilassa, niin osasi ne vesialueet, että oli niinku ihan pienestä saakka niin vetänyt siellä. Niin silleen pystyi aina luottamaan, että kaikki menee hyvin, mutta sitten kerran mä nukuin aina sit meidän veneen siellä alhaalla, siellä jossa meidän piilohytti, niin mä menin aina sinne nukkumaan. Muistan vaan, että mä heräsin sieltä, kun oli hirveä rysähdyskolina. Mä lensin sinne kattoon, olen pään siihen ja sitten mä nousin ylös. Niin, niin siellä oli sitten meidän tämä kuski oli sitten sammunut siihen ja ajanut kiveen. Lapsi pitää se vanhempaa supersankarina, ja niin kuin ajattelin, että ei meillä voi mitään ikinä tapahtua. Tämä kuulostaa, että se on aika hengenhätä, ei nyt sitä, mutta semmoista niinku laiminlyöntiä. Joo, kyllä. Mutta onhan se, jos miettii, että itsekin on jäänyt yksin niin kuin reilusti alaikäisenä, niin kuin ihan melko pienenä jätetty yksin kotiin ja ikinä ei voi tietää, mitä siellä kotona vaikka kävisi. Että mitä jos syttyisi vaikka joku tulipalo tai mitä vaan, mutta ethän säkään, että varmaan sun lapsia jättäisi ihan yksin kotiin. Niin. Että kyllähän se on ihan heitteelle jättöä, tuommoinen tilanne. Ja sit sä oot ollut oikeasti ihan yksin. Niin. Se on mun mielestä no sekin. Niinku nousee karvat pystyy, kun miettii tätä. Hänellä meni aluksi tosi hyvin ja sit se alkoi menee niinku alaspäin, niin silleen massia oli. Niin meillä oli kaikenlaisia niinku vermeet. Mä pääsin ihan pienenä kruisaille vesiskootterilla, että nämä muut parkkeerasi johonkin satamaravintolaan. Mä pääsin sitten kruisalle sillä vesiskootterilla 9-vuotiaana. Mä muistan, kun menin ihan täysin. Se meni semmosia jotain siljalaineja, niin seurasin niitä, että on ihan crazy. Mitä löyttiin? Pikkusemmasia. Ja miettii, miten pahasti tossa olisi voinut käydä. Niin, mut siis mun mielestä oli muun siistä juttu, että sitten mä olin taas sanoin, että jes, että nyt mennään sinne. Niin siis en mä pääse ajan vesiskootterilla. Sitten mä saan ajaa koko päivän sinne. Joo. Ja mullakin on sitä kokemusta, että sit saa niin kun kivoja leluja ja kaikkea kivaa, mitä haluaa ja herkkuja ja muuta. Että vähän tuntuu, että ehkä ostettiin myös semmoista huonoa omaa tuntoa pois sillä, että mulle tarjottiin sit semmoista niin kun materiaa. Hävettikö sua ikinä se sun vanhemman, jos oli vaikka kännissä tai... Pienempänä niin oli paljon niin just semmoista, että hän lähti vähän bailaamaan ja me jäätiin sitten vaan jonnekin. Että mä luulen, että se olisi tullut sitten vähän myöhemmin ja just jos olisi niin kuin kavereita tullut paikalle. Yhden itse asiassa keissin mä muistan, kun mun kaveri tuli käymään siellä meidän landella ja sitten mä joudun kyllä olemaan sinne teijästässä. Yritin jotenkin silleen aina johdatella sitä muualle, että mennään tonne, niin kun mä tiesin, että jos nyt mennään tänne sisätilaan, niin siellä on yksi tyyppi lojuu lattialla tai jotain muuta, niin sitten niin kuin koko ajan keksin kaikkea, että me ei oltu yhtään siellä mekin. Varmaan kyllä se tajus, että mistä oli kyse. Kun on asunut silleen suht, voisi sanoa, pienellä paikkakunnalla, niin sitten on ollut sitä, että jotkut kaverit on vaikka nähnyt niin kuin vanhempaa kännissä jossakin. Joo. No, ei nyt ehkä sekoilemassa, mutta kuitenkin, että on niin kuin huomannut, että hän ei nyt ole ihan skarppina, niin kyllä se tuntui tosi vaikealta ja ei silleen pystynyt kertomaan, että no, hänellä on ongelma. Että sitten vaan jotenkin vähän niin kuin nauron mukana ehkä ja sitten vähän niin kuin pimitti sen asian. Muistan myös vahvasti, että niin kuin saunasta ollaan monta kertaa jouduttu niin kuin tämmöinen nukahtanut ruho repiimään alas niitä lauteita pitkin. Kauheaa. Ei se kauhean kaunista katseltaa olla semmoista niin kuin sammunutta henkilöä alastonta. Nyt tulee mieleen just semmoisia tilanteita, että on ollut just jostain saunasta tullut ja just nuokkuu jossakin. Ja hyvä, että pysyy saunatakki tyyliin kiinni ja just ihan sekasi. Joo. Ja sitten olisi se, että voisiko mennä nukkumaan tai niin. Näin. Että se on ja se on tosi karua katseltavaa. Ihan vaikka niin. Kyseessä ei olisi oma vanhempi. Niin ihan. Niin kuka tahansa, niin ei semmoista halua nähdä. Ja se aikuinen on siinä kunnossa, että se ei pysty pitämään itsestään huolta, niin kenenkään lapsen ei pitäisi semmoista nähdä, koska aikuinen on siinä pitämässä lapsesta huolta, niin. Eikä toista päin. Niinpä. Ehkä just teini-ikäisenä alkoi ottaa itsekin sitä etäisyyttä ja just jätti menemättä johonkin tilaisuuksiin, vaikka ihan vaan sen takia, että ei... Vähän niin kuin mielenosoituksena. Just näin. Ja halusi ehkä... No ei se ollut ehkä tarkoituksella tuottaa pahaa mieltä toiselle, mutta tavallaan kun itsekin oli ollut niin kokenut paljon pettymyksiä. Välillä aika vaarallisia ja tälleen jälkeenpäin ajateltu aika sairaitakin tilanteita. Kyllä mä olisin toivonut, että mut olisi sijoitettu ihan pois. Kun mulla ei ollut semmoista vaihtoehtoa, että mä olisin voinut mennä vaikka toiselle vanhemmalle tai jollekin lähisukulaiselle. Niin. Että
Että kyllä mä muistan, että mä silloinkin on, että mä oon muuttanut aika nuorena pois kotoakin just sen takia. Että kyllä mä varmasti olisin niistä, niin kun siitä tilanteesta halunnut pois jo aika nuorenakin, jos mä olisin voinut päästä. Mä menin sinne, minne mut laitettiin, että ei tätä, ei siinä olisi periaatteessa, no ehkä jos toinen vanhemmista olisi saanut tietää se ajoissa, niin sitten meitä ei olisi päästetty sinne. Ja sitten oltaisiin vältetty näistä asioista. Tai ei olisi sitten ehkä ollut niin paljon tämmöisiä kurjia juttuja, että se nyt ehkä olisi ollut, mutta se ei ollut mun päätettävissä, koska ei joku 4-vuotias voi sanoa sitä, ei kukaan kuuntele sua. Mm. Niin ehkä semmoinen niin kuin pehmeä avunpyyntö voisi olla, että jollekin läheiselle sanoo, jos lähipiiristä yhtään löytyy ketään semmoista luotettavaa, niin silleen, että hän voisi ottaa sen niin kuin puheeksi tämän ihmisen kanssa tai sitten tätä miettii, niin kuin, että mitä ratkaisuja niitä on, että näähän on kaikki jotenkin niin siihen tilanteeseen sidottu, että ei ole mitään yhtä ratkaisua. Mm. Että ehkä pikku Iijalle paras olisi ollut ehdottomasti se, että saisit vaan päässyt pois sieltä ja jonnekin muualla, kauas muualla. Mun tapauksessani, niin kun mulla oli niitä sisaruksia ja sitten oli toinen vaihtoehto, niin ihan vaan, että pääsee sitten siihen parempaan vaihtoehtoon. Mm. Tai mitä jos olisi joku just isovanhempi tai joku muu tuttu, joka tietäisi sen verran tilanteesta, että sinne voisi mennä, jos on joku. Että voisi vaikka soittaa, että nyt on muuten kotona vähän inhottavaa tilanne, voinko tulla yöksi. Ja luo sellaisia turvaverkostoja, johon voi sitten mennä, jos on niinku huono turvaton olo, niin sitten voisi mennä sinne. Ja joku paikka, missä ei tarvitse olla turvaton olo. Jos mä en olisi tavallaan päässyt siitä tilanteesta pois, niin mä olisin halunnut vaan sen tiedon, että tämä ei tule kestä ikuisesti tämä tilanne, että sulla tulee vielä helpompia aikoja ja sä selviät näistä. Ja myös just se, että älä kanna vastuuta siitä sun vanhemman tekemisestä, äläkä koe häpeää, että se ei ole sun häpeä. Että se on ihan, että alkoholismi on sairaus ja sun vanhempi on sairas ja sun tehtävä ei ole pitää huolta. Mä muistan, että oli joku sellainen tilanne, että mulla oli jotakin ongelmia tyylin nukkumisen kanssa ja jotain, että mä kuumeilin tyylin koulussa, että mulla oli jotain tämmöisiä oireita ja mä kävin terkkarilla ja tää terkkari kysyi jotainkin mun kotioloista. Ja mä muistan, että mulla oli semmoinen hetken, että nyt tää olisi semmoinen tilanne, missä mä voisin sanoa, että mulla itse asiassa ei ole kotona kauhean hyvä olla. Mutta se oli tosi vaikeaa se puhuminen ja mä päätin siinä tilanteessa, että mä en nyt pysty, niin se tuli niin yllättäen, että mä en pystynyt puhua tästä. Mutta jos mä voisin nyt kuiskata, niin mä sanoisin, että joko toi tilanne tai joku toinen, niin kerro siitä. Suomen laissahan lukee, että kaikilla lapsilla on oikeus turvalliseen kotiin ja tätä, se on laitonta, että ei ole turvallista siellä kotona. Se mä miettii näin, että jos suojelee sitä vanhempaa ja ajattelee, että ei halua ikään kuin käräyttää häntä, niin tässä tapahtuu niin paljon vääryyksiä, että se on jokaisen oikeus, että kotona on kaikki hyvin. Eli sitten ei mieti enää niinkään, että mitä tässä nyt seuraavaa miettii, vaan että jotta pitää saada joku muutos aikaiseksi. Näin se ei voi olla. Ja todennäköisesti se vanhempikaan ei voi kauhean hyvin, kun hän on sairas. Just näin. Ja parhaimmassa tapauksessa hän saa siihen apua ja sitten se juominen loppuisi ja kaikki palaisi niin kuin hyväksi. Niin. Tuossa alla kuvauksissa niin siellä on listattu eri paikkoja, josta voi löytää apua. Chattivaihtoehtoja, ne voi mennä kirjoittamaan ongelmista. Jos ei halua puhua kenenkään kanssa, niin voi kirjoittaa ne. Listataan kaikki, mitä me tiedetään. Tehdään semmoinen hieno opassetti. Ja tosiaan voi anonyymistikin puhua erilaisissa nettiryhmissä ja chateissa. Ja, että se on ja ihan se, turvallista. Se oikeasti auttaa, koska sitten joku muu, joka voi... Jos ei edes tiedä, että onko tämä nyt ok, niin voi mennä kertomaan niitä juttuja ja sitten joku muu voi antaa sen joku toisen arvioitavaksi, että onko tämä normaalia. Ja nämä, mitä me ollaan tässä sanottu, mitä meidän lapsuudessa tapahtunut, niin ei ollut normaalia. Kommentoikaa myös tänne kivasti tänne meidän kommenttikenttään. Meidän samankaltaisissa videoissa on tosi hyviä kommentteja. Että tässä me ollaan toistemme apuna ja tukena, niin tätä samankaltaisia tyyppejä varmaan löytyy tuosta kommenttikentältäkin. Ja trolleja myös. Kaikki tervetuloa. Jees, heippa. Moikka. Nyt ruvetaan grillaa. Mikaelin grilli. Kurosen grilli.